Niin, eli tämän näköinen tilanne oli tossa viimeisessä. Ja sit lähdetään taistelemaan siitä neljän sakki. Neljä parasta jatkaa, kolme sarjaa. Tästä selvii voittaja. Elikkä tilanne on jo semmonen, elikkä kaikki ovat jo palkintosijoilla. Nyt vaan katsotaan järjestys. Ensin pelataan rata 9 ja 10. Sitten pelataan radat 7 ja 8. Ja viimeinen sarja pelataan radoilla 5 ja 6. Sieltä alkoi pitkä se Juha kaadolla. Matti aloitti kymppiäi, eli ysillä. Prosenttipotti. Siellä on muistaakseni joku 400 on voittajalle. Ja Juuso heitti vähän lärviin niin sanotusti, jäi yksi keila. Siinä kommentoikin, että yllättävän ottava, ja tarkoitti sitä sillä, että pallo koukkasi yllättävän paljon tuolla lopussa. Tai ei ainakaan odottanut, että se olisi noin paljon koukannut. Kaikki on heittänyt yhden heiton, ainoastaan pitkäsen Juhalla on kaato. Ja muilla on sitten siinä niin paljon kuin paikkaa. Saako Juha tähän tuplan aikaiseksi? Katotaan. Ei saanut, kun jäi vajaaksi. Joten onko ysirata vähän liukkaampi? Eli pallo ei koukkaa niin paljon, vai oliko se heitto vaan vähän erilainen? Jäädään ihmettelee, että mitäs tapahtuu. Nyt on tärkeetä kyllä joka heitto, niin kuin ollut koko finaaliajankin. Oi. Nyt kävi niin sanotusti tsäkä tuolla Juhalla. Juha tuossa kommentoikin, että ysirata olisi liukkaampi. Liekö pelkkää puhetta? Vai mitä? Katsotaan, miten Juuso reagoi tuohon. Hänen heitto lähti ainakin hienosti ja loistava kaato. Liekkö sit tosta, olikohan hyötyä? Oi, mikä kaato. Niin liekkö, että oliko tosta hyötyä, että sanoi tuota rataa liukkaammaksi vai ei? Se voi olla, että siitä oli hyötyä ja vastustaja heittäjille. Juha lähtee heittämään kympillä. Ja niin sanotusti maksimirangaistus. Heitto oli ihan jees. 10-7. Toi kun jää, niin se on käytännössä aina tyhjä. Ja yksi keila pois. Matti heittää kolmannen heittonsa. Näyttää, että mene pallo vasemmalle puolelle. Eipä mennyt tarpeeksi. Eli heitto lähti sisäänpäin. Elikkä vasemmalle päin tarkoitusta, tai siitä mihin yritettiin, niin siitä linjasta vasemmalle päin, eli sisäänpäin. Juuso lähtee heittämään 90 ja kaata. Jatketaan hetken päästä.